Iida Laisi on ottanut jo kahden telineen kultamitalit haltuunsa ja nyt hän tulee vuoroon permannolla, jossa otti muuten vuosi sitten Turussa kultaa. Iidan sarjan alkuun nähdään kaksoisvoltti taittain. Nyt puolestaan puoli voltista volttisuorin vartaloin eteenpäin, volttisuorin vartaloin koko kierteellä. Ja kolmannelle volttisuoralle taaksepäin kaksoisvoltti kerien. Hyvin tulevat alastulot. Lähestulkoon paikalleen, joten ehjää, hienoa sarjaa. Laisi on tässä permanolla tekemässä. Paljon on kiinni tästä viimeisestä volttisuorasta. Siinä nähdään voltti 2,5 kierteellä, mutta valitettavasti hän tuon alastulon kaatuu, joten siinä oikeastaan ainut selkeä virhe, mikä Erika tässä sarjassa nähtiin. Pisteet puomilla 12-15. Tomi Tuuhan rengas. Tässä vielä tuo eteenpäin suoritettu volttipätkä suoren vartalon voltti ja voltti suoren vartalon koko kierteellä. Laisi erittäin lupaava nuori voimistelija. Vielä kun saadaan polviin nilkkoihin tuota ojennusta lisää viimeistelyä, niin erittäin kova nimi on tässä tulossa ihan tuonne kansainvälisiä kilpakenttiä ajatellen. Iida Laisille tänään permanolta pisteet 12,300.